nelikolla Paajanen, Törmänen, Sarkkinen ja Antti Vanhala siellä pohjilla. Mielenkiintoista nähdä myös Santeri Paajasen. Kyllä. Tämmöistä ensimmäistä kokonaista ottelua saa enemmän vastuuta tänään. Joo, eli nyt kun Jaakko Hakonen sitten siellä rukalla, niin siitä syystä Santeri Paajanen on nostettu tähän hyökkäyksen kärkeen. Hyvin aggressiivisesti. Maalivahden alueen toiselle puolelle, siitä saatiin rauhoittua tilanne. Ai jää nyt Pipo Autiovaarainen pallon menetys keskialueella. Tirkkonen tiputtaa Ersekille. Ersek tällä kertaa Gary Lewis. Ersek tulee sieltä loppuun asti ja niin vain mies tekee maalin ensimmäisestä paikastaan. Kyllä. 12-15 pelattu, eli 47 sekuntia. Katsotaan mitä Sievi on tähän kehitellyt tähän kulmaan. Alasjärvelle pelataan alaspäin. Siinä on kyllä keskellä hirveästi tilaa. Dominic Youngin käsissä se pomppii ja kyllä se maaliin pomppii. Santeri Paajanen siellä kerran pelastaa Pakolan yrityksen, mutta ja sitten saadaan tekniikka kuntoon ja pistetään toinen puoli aika käyntiin. Ja nyt mielenkiintoista nähdä, mitä Riemu on kehitellyt aktiivisesti. Siellä Emppu Jokinen äskenkin tuossa vielä piirteli kentälle tullut jälkeenkin kuvioita. Toivottavasti ne auttavat. Ainakin löytyy Törmäselle hyvin tilaa sieltä päädystä. Ja vähän koitti, ai, kovasti. Jälleen Paajanen kuitenkin ahdistaa hänet alaspäin. Nyt ei seurata laisinkaan, siellä on hirvittävän paljon tilaa. Onko se Tirkkonen, joka laukoo? En tiedä, onko se Tirkkonen, joka laukoo, mutta Sarkkisen Mikan kautta pallo taitaa siinä lirvahtaa sisään. Onko Tirkkonen, hänelle pelataan seinä, Tirkkonen tulee laidasta sisään. Vähän koitti tarkasti. Pallo kimpoaa maalille ja siinä on Pakola paikassa ja loistava maali. Tekee siinä pienen sivuttaisliikkeen, käyttää omalla kantapäällä. Ja no 4-0 virheissä. En tiedä kumpi on sitten parempi. Siitä lähteekö suora laukaus lähtee ja Tirkkonen täräyttää pallon taka-alakulmaan. Ja Sievi siirtynyt jo 7-0 johtoon, eli ensin 6-0 teki tuossa Nikola Ersik ja nyt 7-0. Joni Pakola ja syöttäjänä Alasuutarin Arto. Dominic Young myöskin palannut jo tuonne Riemun maalin suulle. Tirkkonen, Young. Ja Dominic Young, loistava torjunta. 4 tappiota 5 viimeistä ottelusta. Sitten vähän koitti menettää Pakola, pelaa maalin edustalle. Aapo torjuu hienosti, mutta ei torju enää toista kertaa ja Pakola ampuu pallon alakulmaan. Kyllä. Tolpasta ohi. Siinä melkein saatiin Seikkulan maalitili auki tällä kaudella. Ja oli lähellä jo viime perjantaina. Toivolan 0 rikki, mutta ei. Joo. Entäs nyt sitten Törmänen, ai Sarkkinen. Nyt! On siellä ja Gary Lewis. Gary Lewis tässä vielä ilahduttaa sitten Riemun kannattajia, palkitsee kun 4 sekuntia 40 on jäljellä. Hyvä duunia. Ilahduttavaa myös nähdä se, että yleisö jaksaa syttyä. Kyllä. Kotijoukkueen maaleihin. Aha, siinä on Gary Lewis, jota hikipanta on tippunut kaulalle. Siitä viimeisen kerran pallo pelataan vielä Riemun päätyyn ja näin ottelu on päättynyt Sievi Futsalin 8-1 voittoon. Riemulla ei ollut tänään kyllä paras päivänsä, mutta kyllä vastuskin oli erittäin kovaa luokkaa ja helposti voi povata Sieville aika ruusuista loppukauttakin. Kyllä vain.